Morjesta, se on Katte tässä ja nyt ei oo mikään niinku erikoisin päivä. Mä ajattelin, kun mä lupasin Instagramin kautta, että mä teen maiden. Joten tervetuloa seuraamaan mun normaalia arkipäivää. Tässä nyt tuli mieleen, että mistä voisi sanoa, niin mun pikkosisko Silja, mä alkoin tekemään YouTubeen videoita kanavalle nimeltään Sitte. Sillä on tällä hetkellä vaan yksi video, mutta käykää katsoa sen kanava, jos sitä kiinnostaa. Sillä on jotain 7 tilaajaa, niin aloitetaan sitä saamaan vaikka 10 tilaajaa tai jotain. Sillä alkaa olla puoli 8, joo, tässä on puoli 8. Mä laitan teet vielä varalta suojaan. Se on vaikea avata yhdellä kännykkyllä. Juu, mä käyn nyt tuossa koulussa ja jatketaan tätä maiteita sitten. Joo, nyt on sieltä tullut koulusta ja no, mä en nyt vaan tiedä mitä mä teen, mutta kolmeksi mennään iskän luokse käymään. Niin mä teen siihen asti. Lähin nyt tällä eri pyörällä, kun tuonne ei ole niin hirveän pitkä matka, niin ei tarvi ottaa parempaa pyörää. Niin mulla on 3 pyörää, mutta mä valihin nyt tän. Oikeastaan tässä välissä voisi tehdä läpäällä semmoisen pyörien esittelyvideon. Tervetuloa Katin pyörien esittelyvideoon. Näissä kaikissa pyörissä on joku vika, mutta ei pitäisi haittaa. Tässä on mun eka pyörä. Tää on tämmönen maastopyörä. Tässä on 21 vaihetta. Tässä on se vika, että tässä on tätä toista polinta. Muuta tää toimii tosi hyvin. Mutta sitten on tässä tää pyörävilva ajoin jo. Ja tässä on sarvet vinossa. Ja ei oo oikein muuta. Ja tää on myös tosi hyvä pyörä. Sitten on täällä mun BMX. Tälläkin on oma tarinansa. Ja tässä toimii huonosti jarrut. Mutta tääkin on hyvä. No siinä oli mun 3 pyörää. No niin, nyt on käyty iskän luona ja nyt mä varmaan menen kotiin chilla or something else. En tiedä vielä mitä tapahtuu seuraavaksi. Jaha. Juu, kyllä mä luulen, että tää My Day on oikeastaan niinku pelkkää tätä pyöräilyä ja koneella olemista. Joten, no, ainakin saatte seurata, että mitä mä teen arkipäivinä. Tää My Day alkaa olla lopuillaan. Jos tykkäsit tästä mun aikaa suht tyylisestä arkipäivästä, niin pistä peukkua, kommentoi alas juttuja ja tilatkaa Katin kanavalle, jos jotain kiinnostaa. Mä olin Katti ja se on seuraava video. Moro!